Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden FIFA 21 Atletico Madrid Career Mode videon pariin. Tämä on jakso numero 3, eli 3, ja täällä Career Moden parissa ollaan. Mitä me viime jaksossa tehtiin? Me tehtiin aikamoisia ostoksia. Voidaan käydä pikaisesti squadi täältä katsomassa. Eli meillä nyt kärkikaksikkona tällä hetkellä on Martial ja Felix, Joao Felix. Me myös saatiin ostettua muuan Gabriel Jesus, mutta se oli jo sitä edessä jaksossa. Ja Rafael Varane. Ketä me ollaan nyt sit myyty? Pistä Varane nyt tohon Felipen tilalle. Me ollaan myyty muun muassa Versalico, mä vihastan nimeä, herra jestas, Luis Suarez, mitäs muita pelaajia mä oon myynyt, Diego Costa ja paljon niinku tavallaan vanhoja pelaajia, ja näin me ollaan tuotu paljon nuoruutta meidän tiimiin, ja mä uskon, että se on ehdottomasti hyvä asia. Meillä on 16 päivää tohon Felipelt viestiä. Haluaisi pelata Granadaa vastaan, ja mun kissa huutaa taustalla. Se haluaa ulos tästä huoneesta. Nipsu! Mennään. Näin. Ovi on auki. Auki maailmalle. Ja näin. Kissa on poistunut huoneesta. Meidän ensimmäinen lalikamatsi. Odotan ihan innolla. Felipe halusi kentälle. Joten jos mä nyt päästän Felipe, antaa Felipe ja Jimenezin aloittaa, Trippier on täällä. Onko jotain muuta, mitä me pistettäis? Vitolo voisi olla kans pelaaja, jonka mä voisin myyntiin laittaa, koska mä en ehkä koe, että siitä olisi ihan hirveästi meille hyötyä. Koke ja Saul on siellä. Joo, mennään tällaisella nyt sitten ja ennen kuin me mennään täältä squad hubiin ja täältä Vitolo, mä pistän sen Hermoso, se on 25-vuotias, Trippier on 29, okei, Torreira on 24, Vitolo 30-vuotias transferlistalle, näin. Onko täällä jotain muita, kenestä me oltais vielä valmiina? Korea on 25-vuotias RM/ST. No RM on se paikka, missä me tullaan häntä peluuttamaan. Gabriel Jesus. Joo, tällaisella squadilla mennään. Voittoa ehdottomasti lähdetään hakemaan ja uskon, että se myös vieraissa Granadasta saadaan. Quicksimellä tosta noin vaan. Ja, anna tulla. 4-0. Gabriel Jesus, Martial. Martial tehnyt hattutempun, loistava debyy, La Liga debyytti Martialille, juuri näin sitä pitää, eikö vaan. Vitololta viesti, että olen iloinen, että pistit minut niinku myyntiin, ja Felipeltä kiitokset. Sitten, päiviä eteenpäin, katsotaan tuleeko kenties Vitolosta jonkinnäköistä transfer-tarjousta. Meillä on siellä todella hyviä keskikenttäpelaajia, joten keskikenttä Lemarista transfer, ei transfer tarjous, vaan tällainen niinku Lemarista tosiaan tarjottiin 45,5 miljoonaa. Hetkonen, minkä ikäinen Lemar on? Lemar on 24. Lemarissa on niinku potentiaalia. Meillä tulee Parsaa vastaan matsi. Vitolosta transfer-tarjous. Rooma on valmiina maksamaan 16 miljoonaa. Vitolon arvois 15 miljoonaa. Ihan hyvä tarjous. Jos mä pyytäisin 20 miljoonaa, se voisi olla, onko se liikaa? Jos mä pyydän 19, mitäs ne sanois siihen? Näin, 19 miljoonaa. Ne on valmiita, eli mä olisin hyvin voinut pyytää vaikka 20 miljoonaa. Loistavaa! Jos Vitolo siirtyy Roomaan, niin se on meille, uskaltaisin sanoa, että hyvä diili. Mutta nyt, sieltä on tulossa Parsaa vastaan matsi. Ja Vitolosta transfer-tarjous Inter, 16,8 miljoonaa. Okei. Niin, että mä en voi. Käydään keskustelemassa tästä, jos me saatais Interiltä nyhdettyä vähän enemmän rahaa.
20,5 miljoonaa. Sitten me saatais vähän enemmän. Mitäs ne sanois tähän? Okei. Voi olla, että me saadaan Vitolo vielä kalliimmalla myytyä. No tämähän olisi loistavaa. Eli sitä tarjotaan Interiin ja Inter Milaniin. Siis Interiin ja Roomaan. Mitä mä selitän? Pistään Gabriel Jesus nyt tohon. Mä päästän nyt Lemarin kentälle. Trippier, Jimenez, Felipe. Mä annan nyt Varanelle sauman. Me tarvittaisiin ehkä yksi vasenlaitapakki. Meillä on siellä Renan Lodi. Onks meillä muita täällä? Sanchez ois täällä. Joo, me tarvittaisiin ehkä vähän laitapakkeja. Myöskään oikealla laitapakin paikalla meillä ei liikaa tungosta ole. Ja budjettia meillä on. Mä en tiedä kuin paljon. Katsotaan se tämän matsin jälkeen. Pistetään tääkin silti Quicksimillä. Miten päättyy peli? 0-0. Vähän tylsä nyhjäys. Vähän tylsä nyhjäys. Ois tullut edes vaikka 5-5. Ois se ollut mielenkiintoisempaa katsottavaa. Tai eihän mä sitä kattonut, mutta siis niinku. Lemarista transfer-tarjous. Manchester United olisi kiinnostunut maksamaan 45,9 miljoonaa ja Chelsea olisi kiinnostunut maksamaan Felipestä 36,4 miljoonaa. Felipe on 31-vuotias, arvo on 29 miljoonaa, joten ei huono tarjous. Ei huono tarjous. Mä en tiennyt, että Felipe on 31 jo, koska me ostettiin tosiaan Varane. Varane on 4 vuotta Felipeä nuorempi. Näin ollen me saatais lisää rahaa. 44,4. Hei. Lemarista transfer-tarjous. Käydään nyt keskustelemassa tästäkin. Mä olisin valmiina pyytää Lemarista reilusti enemmän. 65,9. 45,9. 61,9. Okei, ne ei ole valmiina maksaa enempää. 58,9. Se on viimeinen. Okei. Ei mua haittaa. Lemarissa on potentiaalia ja olisi siistiä nähdä tavallaan Lemarin kehitys. Me aletaan siirtymään pikkuhiljaa kohti siirtoikkunan loppumetrejä, joten mä haluan, että me nyt saadaan tietää, että okei, Vitolo myyty, nyt stopataan simulointi, käydään noin harjoitukset tosta. Noin. Ja sitten Felipe myyty, eli siitä 39,5 miljoonaa transfer budjettiin. Vitolo myyty, 17 miljoonaa transfer budjettiin. Okei, Rooman kanssa nämä niinku hommat meni myttyyn, mutta Interiin se meni, mikä on meidän kannalta vielä parempi, koska tästä me saadaan enemmän rahaa. Loistavaa! Ja transfer budjettia meillä on nyt 112 miljoonaa. Huikeeta! Huikeeta! Ja meillä on Varane ja Jimenez, meillä on myös Hermoso täällä. Yksi vaihtoehto topparin paikalle, Renan Lodi. Tarvitaanko me toista vasenta laitapakkia? Tai toista oikeeta laitapakkia? Ehkä me tarvitaan. Oikeen laitapakin paikalle. Ketä me sinne hankittais? Meillä on aika kivasti rahaa. Tai sit vastavuoroisesti vasemman laitapakin paikalle. Ketä me hankittais? Joku sellainen niinku... Minkäs ikäinen Alexandro on? Se on 29 jo. Alex Telles olisi 27 ja rating olisi 84. Eikä mikään ihan mahdottoman hintainen välttämättä. Toisaalta meillä on siellä Renan Lodi, joten siinä mielessä tämä käänsiirto ei välttämättä olisi se kaikkein järkevin. Lupaavia vasempia laitapakkeja. No tietysti
Alfonso Davies olisi aika. Renan Lodi saisi se hyvä, että se olisi nuori. Ehkä me tarvitaan enemmänkin oikea laitapakki. Ja sinne meillä tietysti, mä googlan tässä samalla. Oikea laitapakki. Haetaanko me tosta vai Aaron Van Bissaka? Ricardo Pereira. No Trippier meillä. Aaron Van Bissaka, minkäs ikäinen se on? Katsotaan se ihan ekana tosta. Mä oon kyllä haipeessa tästä Atletico Carrer-modesta siinä mielessä, että tässä kyllä tota noin niin, joo. Se olisi 22-vuotias. Arvo olisi 52 miljoonaa. Käydään keskusteluja Van Bissakasta. Muita olisi Benjamin Pavard. Käydään nyt sekin tsekkailemassa. Se olisi 24, rating olisi. Niin se pitäisi koutata, että me saataisiin. Ehkä mä en nyt sitä, vai hetkone. Saadaanko me se tosta? Noin. Ei me saada siltikään sen ratingia tavallaan vielä näkymään. Ehkä mä koitan tarjota tuota Aaron Van Bissakasta jotain. Tai yritän niinku tarjota tai yritän ostaa Aaron Van Bissakaa. Sen jälkeen meillä olisi ehkä tarvittaisi myös joku tonne oikealle laidalle ton Korean lisäksi. Ne pyytää 88 miljoonaa. Okei, mä uskon, että me saadaan kyllä diili 57. Mä uskaltaisin väittää, että me saadaan kyllä diili järjestymään. 64. Eikö se ole ihan hyvä diili? 71,5. No niin, nyt se tulee reilusti vastaan. Loistavaa. 67,5. Olisiko se siinä? 70,5. Hei. Come on. 68,8. No niin, se on siinä. Se on hyvä summa tosta ja käydään henkilökohtaiset termit Aaron Van Bissakan kanssa läpi. Ja näin olemme saamassa toista uutta nuorta laitapakkia meidän tiimiin. Squadin rooli tärkeä ehdottomasti. Ehdottomasti. 5 vuoden pahvi, olisiko se hyvä? Se on hyvä, mennään sillä. Ja ei ulostohintaa, sekin sopii vallan mainiosti, paremmin kuin hyvin. Tossa olisi sen noin palkkavaatimukset sun muut, ja sekin sopii mulle oikein hyvin. Joten tällä mennään, Aaron Van Bissaka on ostettu. Loistavaa, etten sanoisi. Ja näin ollen meillä on myös uusi oikea laitapakki, koska tosiaan meillä oli siellä vaan Kieran Trippier. Kieran Trippieriäkin me tullaan ehdottomasti käyttämään. Pistän nyt Van Bissakan tohon. Ja loistavaa. Mä oon kyllä haipeissa tästä Atletico Carrer-modesta ehdottomasti. Jotenkin todella mielenkiintoinen. Mä otankaan meidän peleistä tulla mitään tarjousta, koska tosiaan tänään me mennään tää siirtomarkkina loppuun saakka. Bilbao vastaan, sieltä on tulossa peli. Tuolla on jotain pelaajia, jotka menee niin kuin maajoukkuetauolla. No ei se mitään, ei keskitytä niihin nyt. Annetaan Gabriel Jesusin olla vielä tuossa Martialin kanssa. Mä päästän Carrascon tohon. Mä päästän nyt Torreira. Pitäisikö Torreira päästää esiin Saulin tilalle tohon? Noin. Joo. Sitten, ei muuta kuin menemme kohti Hain Kitaa, eli kotipeli Athletic Bilbao vastaan, ja se on 1-1 Korean maalintekijänä. Come on! Nyt. Olisimme hyvin voineet tämän hoitaa ja voittaa, mutta ei. Ei se aina onnistu. Sieltä on tulossa deadline day, se vähän kuumottaa, että saadaanko kenties jotain tärkeitä asioita. Tosta mennään ensimmäinen tunti. Immobile siirtynyt Bayern Müncheniin 105 miljoonalla eurolla. No, se on aikamoinen summa. Se on jo aikas kunnioitettava summa. Mä en tiedä, pitäisikö mun yrittää nyt ostaa tää Konate joka tapauksessa.
se olisi nuori, se olisi 21-vuotias 7-8 rating, ja se olisi niin kuin lupaus. Nyt kun me ollaan kuitenkin Felipekin jo myyty, tästä voisi todella tulla meille tulevaisuuden toppari. 28 miljoonaa, mitä jos me tarjotaan? 14,8 miljoonaa ja kierran Trippier. Trippierin arvo on 38 miljoonaa. Oho, ei mun pitänyt ihan noinkaan tehdä. No, ei me saada nyt... Niin. Ketä me tarvitaan oikeesti? Ketä me oikeesti tarvitaan? Keskikenttää me ei nyt tarvita. Oikealle laidalle Korean kanssa me ehkä joku tarvittaisi transferbudjettia. Meillä on no 43,4 miljoonaa, joten sitä meillä ei ole mitenkään ihan älyttömästi enää. Koska me olemme tuhlanneet rahaa vaikka mihin. Miksei mulla kello lyö, sisäinen kello lyö tällä hetkellä mitään, että osta toi tai osta tää, vai pitäisikö? Onks Hakimi, se on niinku RM tässä, sen arvo olisi 56 miljoonaa. Se olisi 21-vuotias. Jos me ostettaisiin Hakimi ja saataisiin mahdollisesti myöskin kierran Trippier pois, olisiko siinä niinku mitään ideaa? Katsotaan. Jos me tarjotaan Hakimista 20 miljoonaa, ja siihen vielä täältä kierran Trippier. Otetaan vähän tota summaa pois. 10 miljoonaa ja kierran Trippier. Mitäs sanois tästä? Okei. Ei kuulemma ollut missään nimessä edes, tai tossa tarjouksessa ei ollut mitään järkeä. Mennään nyt näitä tunteja tässä. Katsotaan tuleeko meille mitään ehdotusta mistään. Kännykkä lagailee todella, tai jotenkin toimii todella hitaasti. Angel Di Maria, minkäs mikäköhän arvo Angel Di Marialla olisi? Tai Gareth Bale, tai jollain. Saulista transfertarjous Liverpool. Saulia me kyllä 25-vuotiaasta ei olla valmiina myymään. Se on meidän keskikentän sydän, voisiko näin sanoa. Mikäs hinta vaikka Di Marialla olisi? Se olisi niinku tämmönen muutamaksi kaudeksi voisi olla meille todella hyvä. Niin se on jo 32V. Sen arvo olisi kuitenkin 63 miljoonaa. No joo, siihen meillä ei ole varaa. Se on niinku selvä juttu se. No mites Gareth Bale tai Bernardo Silva? 94 miljoonaa arvo. Ei okei, okay, me ei ehkä 40 miljoonalla nyt saada mitään sellaista tavallaan järkevää ostosta. Mikäs Balein arvo olisi? No se olisi 30 miljoonaa. Katsotaan, Gareth Bale olisi 31-vuotias. Siitä voisi olla meille niinku tälleen ikään kuin hetkellisesti oikeastikin jotain hyötyä. Saadaanko me mitenkä Baileä ostettua? Ah niin, se on jo... Aivan, en mä voi sitä mitenkä. Okei, no joo, ehkä me mennään tällä. Ellei täältä nyt tuu vielä jotain ihan hullua tarjousta jostain pelaajasta, jotain ihan käsittämätöntä tarjousta. Officeen tullut viestiä, Trippieristä transfer-tarjous. Mason Greenwood ja 1,6 miljoonaa. Mason Greenwood on RM, sen ikä olisi 18 vuotta. Mason Greenwoodin arvo olisi tällä hetkellä 24,5 miljoonaa. Keskustellaan tästä. Mason Greenwood on todella lupaava. Ei tää ole mikään huono tarjous, mutta Trippieristä kyllä
Niin, ehkä vähän enemmän rahaa. 5,6. Mä en ole itsekään varma, onko tässä meidän kannalta mitään järkeä, mutta mennään tällä. Mason Greenwood, siinä olisi lupaava pelaaja meille, 18-vuotias. Siinä olisi todella lupaava RM meille. Tärkeä rooli, miten se. Joo. Sitten sen sopimukset, 5-vuotinen sopimus. Eikö se ole ihan hyvä? Eikö je? On, se on hyvä. Ei ulostohintaa, sekin sopii mulle oikein mainiosti. Sitten näistä termeistä palkkaa 50 tonnia. Tässä se. Se on siinä. Me saatiin uusi pelaaja ja saatiin Kieran Trippier myytyä. Ja näin ollen tosta vielä Kroos siirtynyt Manchester Cityin 133 miljoonalla. Ihan käsittämätön summa. Ja officeen on tullut 4 viestiä. Mitäs kaikkea? Jotain arvan pissakaan poissa 3 viikkoa. No totta kai se. Just me saatiin. No perhana. Se on kyllä 976 miljoonaa kaikissa liigoissa. Se on aika niinku. Okei. Trippierin. Okei. Okei, nyt tuli liikaa okeita putkeen. Kieran Trippier ei siis siirrykään, mikä on tällä hetkellä ihan hyvä juttu meille, koska siis ilmeisesti Kieran Trippierin kanssa nämä sopimusneuvottelut ei ollut mennyt putkeen, joten näin ollen hän ei siirry. Sitten menemme vielä yhteen matsiin tässä videossa. Pistään nyt Lemar tonne, vaan pissaka pois. Pistään tosta vaikka toi tohon. Pistää Joao Felix tohon, noin. Ja tällaisella kokoonpanolla menemme seuraavaan matsiin. No, se Mason Greenwood olisi ollut ihan siisti pelaaja tavallaan saada, mutta ehkä jollain muulla siirtomarkkinoilla. Katsotaan. Me ollaan kahdeksantena liigassa. Meillä on ollut 3 matsia, 5 pistettä. Trippieristä transfertarjous FC Barcelona olisi valmis maksamaan 38,3 miljoonaa. No se on jo hyvä tarjous. Se on ehdottomasti hyvä tarjous. Käydään se tsegeilemässä tästä. Se on ehdottomasti hyvä tarjous, koska jos me nyt saataisiin Trippier myytyä, me voitaisiin ostaa jotain kunnollista talven siirtomarkkinoilla. 46,3. Ne on valmiina siihen. Nyt katsotaan, mitä mieltä Kieran Trippier on tästä tarjouksesta. Tai itse asiassa huomattavasti parempi tarjous kuin toi Mason Greenwood-tarjous. Okei, Konatesta jotkut on kiinnostuneita. No, katsotaan. Valencia on kiinnostunut. Katsotaan. Annetaan nyt Konaten hetken olla rauhassa. Odotetaan, että tosiaan yhteen peliin vielä mennään tässä matsa ja sen jälkeen se on niinku siinä tämä matta tai tämä on koko video. Officeen Trippier myyty. No niin, eli Trippier sitten siirtyy tosiaan 41 miljoonaa transferbudjettiin heti, kun vaan uudet siirtomarkkinat alkaa. Eli Trippieristä on meille hyötyä vielä puolen kauden ajan ja sen jälkeen me saamme mahdollisesti ostaa vielä lisää, tai siis talven siirtomarkkinoilla. Saamme ostaa lisää pelaajia. Eiku niin, mä pistin jo ton squadin valmiiksi, joten sitä ei tarvitse katsoa. Mutta Trippier tosiaan edelleen meillä puoli kautta on, joten se on ehdottomasti hyvä asia. Tämä quicksimillä tosta hoidetaan, voittoa tavoitellaan, ja 3-0, Koke, Correa ja Martial. Martialilla jo 5 maalia, se on ehdottomasti hyvä juttu. 4. matsissa vai? Joo. Champions League tulossa. No katsotaan nyt toi tosta vielä. Ja sen jälkeen se on siinä tämä video. No niin, mees nyt siitä. Kestää kauhean kauan tää. Hei, sen haluan sanoa, että mä varmaan pelaan tässä matseja ennen ensi videoa valmiiksi. Koska mun mielestä olisi vähän tylsää ehkä näyttää näitä kaikkia matseja. Eli mä tuun meidän lohkossaan FC Bayern München, RB Red Bull Salzburg ja Lokomotiv Moskov. Niin mä tuun pelaamaan näitä matseja sillä lailla, että tyyliin joulukuu on se seuraava ajanjakso, mitä mä näytän tästä Atletico Karen modesta. Syy tähän on se, että mä en tavallaan halua pitkittää näitä liikaa näitä Karen modeja siinä mielessä, että mä pelaan joka matsin. Se voisi olla vähän tylsää. Joten tässä nyt te tiedätte homman nimen, eli
mä tuun näitä pelaamaan tässä niin kuin etukäteen vapaa-ajalla. Niin. Mutta jos haluatte lisää career modea, varsinkin tätä Atletico Madrid career modea, niin nyt kannattaa pistää kanava tilaukseen, koska se on se paras merkki, miten mä voin teidän halunne toteuttaa. Mutta nähdään uuden videon parissa. Pitäkää mahtavaa päivä. Nyt se on mun puolesta. Moi!